Oikeustieteiden opiskelu vaatii tietysti paljon aikaa, mutta saat opinnoissasi hyvän pohjan työelämään, jossa joudut jatkuvasti soveltamaan oppimaasi ja sisäistämään uusia kokonaisuuksia. Siviilioikeus antaa meille vankan pohjan niin yrityksissä kuin julkisyhteisössä työskentelyyn. Oikeustieteen opinnoissa korostuvat ongelmanratkaisu, tiedonhallinta ja argumentaatiotaidot. Hallinto-oikeuden opinnoissa käsitellään valtion ja kuntien viranomaisten toiminnan oikeudellisia reunaehtoja. Pääaineeni antaa erinomaisen pohjan moniin julkishallinnon tehtäviin. Eurooppa-oikeudessa käsitellään Euroopan unionin piirissä syntynyttä oikeutta. Tutkinnon tavoitteena on luoda opiskelijoille laaja käsitys EU-oikeuden vaikutuksista jäsenvaltioissa. Erikoistuminen takaa sen, että tutkinnon jälkeen olen valmis työtehtäviin, jotka vaativat EU-oikeuden osaamista. Tulevaisuudessa haluan työskennellä kansainvälisillä työmarkkinoilla vastaten EU-oikeudellisiin kysymyksiin. Meillä opetus on laadukasta ja keskittyy opiskelijoiden tarpeisiin. Voin syventyä vero-oikeuteen ja sivuaineena lukea kauppatieteitä. Verolainsäädäntö kehittyy jatkuvasti, joten opiskelu ja työ on dynaamista. Pienen laitoksen ehdoton hyöty on, että keskusteluyhteys opiskelijoiden ja henkilökunnan välillä on hyvä. Rikos- ja prosessioikeuden opinnoissa syvennyn rikosoikeuden yleisiin oppeihin, rangaistusvastuuta määrittelevien normien tulkintaan ja systematisointiin. Lainsäädäntö muuttuu jatkuvasti, joten lakialan asiantuntijoita tarvitaan yhä enemmän. Voin opiskella Joensuussa juuri sitä oikeuden alaa, johon haluan erikoistua. Voin koota minua kiinnostavista kursseista juuri sellaisen kokonaisuuden, josta hyödyn eniten työelämässä. Ympäristöoikeuden opinnot antavat valmiuksia vastata ajankohtaisiin oikeudellisiin kysymyksiin, esimerkiksi ympäristöongelmista ja ympäristövastuusta. Ympäristöoikeus on myös voimakkaasti kansainvälistyvä oikeudenala. Täällä Joensuussa on laajat ja kattavat mahdollisuudet opiskella kansainvälistä oikeutta. Oikeustieteiden laitos on tunnettu monipuolisesta tutkimuksestaan, jossa hyödynnetään perinteisen lainopin lisäksi esimerkiksi taloustieteen metodeja. Oikeustaloustieteessä ja lainsäädäntötutkimuksessa tarkastellaan lainsäädännön ennakoitavuutta ja käyttäytymistä. Mun unelma on päästä kehittämään selkeää ja yksinkertaisempaa lainsäädäntöä.